Paskalla, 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 paskalla. Pyllystä tulee paskaa. To, live, suora live-lähetys, taas siirtyminen täältä. Kaksi, ota perkele! Nyt kun... Ohi meni, ei osunut. Katsokaa, sorsaperhe. Sorsaperhe uipi. Luontodokumentti täältä tänään. Sorsaperhe matkalla kotia. Isä sorsa ja äiti sorsa. Joo, ne oli niinku äskeiset pätkät oli niinku viikon highlightteja. Kello on tuon verran. Tänään keskiviikkona ja tuossa 2:30 ja lähden töihin. Iltavuoroon taas. Kerran. Tällä viikolla on vaan illasta ollut. Hei, mutta mitäs me näemme siellä? Olemme siirtyneet taas live-tilanteessa. Sukelti! Sorsa sukelti! Minä näin, kun se hävisi veden alla. Se lähti pyydystämään pieniä toukkia vedestä. Toinen on tuolla. Mutta joo, siirrytään takaisin tähän dokumentista nyt tähän tositilanteeseen. No kuvaattukas teillä ulkona, että vähän loppu. Katke saatana nauhoitus iteeksi. Niin töihin kohta lähden ja 2:30 ja ilta asti ollaan sinne, kun alkaa pimeenemmän. Hiekan poistoa koneella harjasta on luvassa tänä päivänä. No sitähän tässä on ollutkin. Ja ei tässä nyt hirveästi oo kerännyt kuvailemaan, että se on viikosta. Viikolla on nyt kiirettä aina enempi ja vähemmän. Aina kun semmosia välejä tullu, no nyt jotta pätkiä, niin kun noita mitä nyt alakkuilla te jotta kuvailu, niin aina voi heittää se video sitten niitä semmosia highlightteja ja näin. Näin ikästi. Joo. Niin niistähän minun piti sanoa noista, kun mulla on noita sponsorijuttuja aina. Milloin kasvaa työvuotteita ja milloin kasvaa mitäkin. Ja näin ikästi. Onhan näitä ollut vaikka mitään. Kamerota on saanut ja fataalikormit on chilejä toimittanut. Se on muuta kaikkea, mitä milloin. Niin. Se on uskomatonta vittu. Niin. Tai sitten tarroja tekee joku mulle ja näin. Mitä nyt on sitten jaellu katsojille, niin ne laittelivat sitten jotkut pitu ruudinkeksijät niin näille minun sponsorille viestejä. Just semmosia, että kun sinä nyt sponsoroit pottukoiraa, niin me emme tilaa teiltä mitään. Tosi uskottavia viestejä. Kuulostaa hirmu uskottavalta vittu. Kaatuu nyt älyvää tyhmen pikki, että siellä joku vitu läski tuossa jostain yksiöstä niitä viestiä napuutta, kun pikkusen on hiekkaa mennyt pyllyyn, kun on taas sponsorointia tullut. Ei sille maha mitään, ja semmonen tämä on tämä ylipäätään tämä Suomi, että joka asiasta ollaan vittu poikkikenoin. Saatana, kun jotta tapahtuu, niin saman tien on joku jossain nurkassa olissa. No ei sille ei maha mitään, tämmöstä se on. Mutta se on niinku edelle, että miten joku jaksaa vaipaatua. Miten vittu jaksaa vaipaata? No eikä sitä, jos ei muuta tekemistä ole. Pakkoa sitä nyt on katsoa kaikenlaista ohjelmata keksiä päivää. Näillä jatketaan. Terveisiä pitää nyt tietenkin niin lähettää tähän loppuun vielä terveiset kaikille niille vihaajille, ja jotka jaksaa vaipaatua, niin ei tässä mitään. Porskutellaan eteenpäin ja minä lähden töihin ja te jäätte sinne yksiöön miettimään uusia juttuja. Näin. Se on hei hei. Pyllystä tulee paskaa. Pyllystä tulee paskaa.